No terves taas. Taas ollaan Mersukonepellin alla. Eli tässä sain ahtimen heräteltyä henkiin, eli tämä ahtopaineen säätöläppä, mikä on tällä punaisella tarralla merkattu, niin se on vaihdettu ja ahdin lähti toimimaan. Mutta sitten tuli uusi vika tähän. Eli kun kone on kylmä, kun lähdetään liikkeelle, niin tuon ahdin pitää aika kova äänistä vaikerrusta, se kuuluu tuonne auto sisään asti ja lisäksi tämä kone yskii ja paukkuu vielä. Sitten se pari minuutin päästä menee ohi se vika. Luulisin, että siinä on nyt tässä pakoputken ilmasyöttöjärjestelmässä jotain hämminkiä, eli silloin kun kone on kylmä, niin tämä ahdin lähtee pyörimään ja säätöläppä menee kiinni, eli täydet ahtopaineet. Sitten se avaa tämän ilmaventtiilin tästä. Eli se ahdin puhaltaa ilmaa pakosarjaa silloin kun kone on kylmä. Ja nyt luulisin, että tässä on joku semmoinen vika, että joko tuonne venttiilille ei tule alipainetta tai sitten tuo venttiili on jumissa, eli se ahtimen vaikerrus lohtuu luultavasti siitä, että siellä on hirvittävä korkea ahtopaine, kun se ilma ei pääse mihinkään. Nyt pitäisi sitten selvittää, että tuleeko tuohon letkupäähän alipainetta vai ei. Sitten on tietysti semmoinen, että tätä ei pysty mittaamaan kuin lyhyen aikaa, kun sitten kun kone vähän lämpiää, niin silloin se menee tuo ilmansyöttöjärjestelmä pois päältä. Ja täytyy taas aloittaa koneen jäähtymistä. Minulla on tässä tämmöinen autotestimittarisysteemi, niin tässä on tällainen mittari, millä voi mitata bensapumppupaineen sekä moottorin alipaineen. Niin taas tästä letku irti ja kokeillaan tällä mitata, tuleeko tuonne alipainetta tuonne systeemiin. Jos tää vaan nyt tästä irtoo. Näin se irtosi. Sitten yritetään kiskoa täältä venttiilistä tää letku irti. Se lähti helposti. Katsotaan taas, että mittari menee vaan tänne. Jos se nyt sinne saisi menemään. No nyt se on jotenkin siellä. Sitten täräytetään moottori käyntiin ja katsotaan vetääkö se alipainetta tuonne. Kyllä se vetää hienon alipainin. Käynnissä ei ole mitään eroa laittaa sen letku paikalle tai ottaa pois. Ehkä tuo venttiili on jumissa. Eli niin kuin täältä nähdään, nyt on ahdin käynnissä. Se
Katsotaan, pitääkö se vielä samanlaista ääntä. Sama efekti vieläkin. Kummallinen efekti. Lämpeni tarpeeksi. Eli nyt. Eli kun meni tuo pakoputken ilmansyöttö pois päältä, nyt se käy taas ihan hyvin. Outo vika. Millä sitä nyt sitten testaa, toimiko tää vai ei. Jopas jotakin. Täällähän on Japanin osia. Näkyykö sitä? Denson tekemä venttiili. Made in Japan. Tämmönen laitteisto löytyy. Eli mulla on tää moottorisahan teräketju öljyn mittaukseen käytetty pruutta, niin tällähän saa tehtyä alipainetta. Tämä onkin vähän löysä, pitää laittaa jotain. Tuma kierros teippiä hoitaa homman ja no nyt on tiivis letku. Alipainet pois ja alipaineventtiili toimii. Hyi. Takaiskuventtiili vai mitä tuo on, niin ehkä siinä on vika. Jos sitä venttiiliä, niin joskus se lähtisi liikkeelle. Sitä ennen saisiko tämän ilmaputken pois tieltä.
pitää kyllä nyt laittaa jotain ettei se enemmän roski. Joo, laitetaan vaikka tämmöinen sinne. Kumihanske tuonne ilma-aukkoon. Noin, ei mene rosket kompura imupuolelle. Tuossa ahtimessa on siis 0,2 millin käyntivälykset. Et sinne jos joku roska menee, niin se jumahtaa koko vehje. Otas täältä letku irti. Jos jotain letkua pätkä. Kyllähän tänne ilma menee. Ja silloinhan tän pitäisi toimia, mitä tää sitten köhii oikein. Joo, hyvin pelaa. Laitetaan osat takaisin. Tapit menee tuohon reikiin ja sitten hohtimilla puristetaan tuosta, niin nyt se on tiukalla. Aika nolovehje. Mutta siinä se on. Kiristyi. Noin. Onnistuhan se piinä. Täältä hanska pois ja nokki paikka. Näytettävä tääkin.
että oliko sulla mukaan kaikki osat paikalla.